Joo. Joo, ollaan Virossa. Nyt just Imaveressä. Tankkasin vähän sen tätä Mazdaa ja nyt lähdetään sitten eteenpäin. Ja huomenna olisi tarkoitus käydä hakemaan Volkkari pois tuolta Volkkarilta. Et ne on saanut sen kuntoon, niin haetaan huomenna pois. Täällä on vähän tämmöstä luminen ilma, mut joo, ei katsi. Niin, kohta tulee se kohta, missä onnettomuus tapahtui. Se on oikeastaan semmonen kohta, missä mä en enää uskalla normaali nopeusrajoitukselle sajaa. Tästä käännetään tälleen. Mulla on tässä 90 rajoitus itselläni. Tästä näin. Tuolta oikealta tuli ja jossain tässä kohti ruvettiin jarruttaa ja eivät tos oikein kerkeä mitään tekemään. Ei niinku mitään mahdollisuutta. Mut joo, ei pysäyttynyt tien varten. Keväällä voi olla, että löytyy tuolta Volkkarin osiojasta todennäköisesti. Mut joo, ei katsi. No niin, nyt on Volkkari takaisin. No niin, ollaan Tallinnassa ja autolla ollaan menossa kohta Suomeen. Siinähän se on. Vähän lataillaan tässä. Lähetäpäs autoa sisään. Joo. Eipä tässä niin ihmeempää, kohta lähtee varmaan taas musiikki pauhaamaan tosta, mut joo. Tuli tää auto valmiiksi, pitää huomenna voisin kuvata vähän paremmin, kun on vaikka valosalla. Nyt on. Enpä mä tossa eilen kun kävin hakemassa tän auton, niin en kuvannut yhtään mitään. Ei voida. Mut joo, en kuvannut yhtään mitä kävin hakemaan auton. Mut ei kai siinä. Se vähän kertovaa, että kertoo vaan noita juttuja, mitä kaikkea tuossa vaihdettiin ja tälleen. Aika iso listahan siinä oli. Ostin muuten jääkahvia. Katsotaan sitten vaikka huomenna vähän valossa aikaa töiden jälkeen varmaan. Voisin tehdä vähän paremman videon, mutta nyt ollaan tosiaan. Paljon meillä on latausta, näkee 73 kilowattia. 74, joo. Lataan tässä vähän aikaa vielä ja sitten lähden ajan tonne satamaan. Joo, nyt ollaan jo, nyt onkin jo maanantai ja ollaan kotona ja no ei nyt oikein mikään paras kuvausilma oo, mut joo. Volkkari on siinä ja no, vähänhän se on jo likaantunut, mut lauantain tuli katsottu tossa autokorjaamolla vähän sen tutkittu, et on ne kyllä aika hyvin tän korjaunut, ei tässä niinku ei mitään eroavaisuuksia uuteen. Mitäs täällä ulkona on uutta? No täällähän on vaikka mitä. Puskuri on uusi. Se on kokonaan uusi. Sitten varmaan tääkin osa mun mielestä oli uusi. Valo uusi, konepelti uusi, tää on uusi. Tää lokari on uusi. Ovi on uusi. No siinä on nyt jo huomaaton talvi, kun sulaa tuota. Vedet sulaa täältä ja valuu, mut joo. Ei tässä niinku mitään värierojakaan oo, et näähän tuli Saksasta maalattuna nämä ovet. Saksasta tuli valmiiksi maalattuna ovet. No täällä on, tää sisäpahvi on sama vanha. Ratti, mä vähän oletan, että ne vaihtavat tän keskiosan. Mun mielestä tää vaikuttaa muuten ihan samalta, mikä tää on ollut aikaisemmin. Se on varmaan tää keskiosa on vaihdettu.
kojelauta. Tuotahan tuli se airbag ulos, niin tää vaihti koko kojelauta uuteen. Kattoverhoilu. Istutaan tähän sisään. Kohta varmaan lähtee musiikki pauhaamaan. Musiikki alkaa pauhaamaan, että pitää laittaa se kiinni. Joo, kattoverhoilu. No eihän tässä nyt on vähän pimeetä, mut täältähän tuli ne airbagit tulos. Tää meni koko kattoverhoilu uusiksi. Se meni uusiksi. Mitäs muuta täällä meni? Nää on uudet. Turvavyöt kaikki, nää on ihan uudet. Koska näissä turvavyöissä niissä on se pyropanos siellä kanssa, että se ne kiristi. Jostain kumman syystä se kiristi kaikki turvavyöt. Tuota näkee. On ihan uudet. Sitten täältä puolelta oli... Pitää käydä katto. Mun mielestä tuolta puolelta toi muovi. Tuo oli kiristänyt sen niin kova, että toi solki oli lyönyt hajalle ton muovin, että toi muovi on vaihdettu. Et joo. Käännetäänpä tota noin. Vähän renkaita, niin nähdään tonne alustan alle. Tulee vaan enää pimeä tulla kohta, niin miten enää kestää mitään. Mutta... Täällä on nyt uusi turvatuoli on tuossa, mutta täällähän oli tämän puolen turvavyössä oli hirveet jäljet, kun se oli sen vanhan turvatuolin se oli vetänyt tiukalle, siellä oli jäänyt kauheet jäljet täältä kattoverhoilun kanssa. No koko tää verhoilu on uusiksi mennyt. Täältä joo. Tää muovi oli hajonnut. Tää oli vetänyt sen jotenkin tiukalle. Jostain kumman syystä, mut nyt sekin on korjattu. On ihan uuden karheet turvavyöt. Ihan uuden karheet turvavyöt. No näkää pessykki tän auton oikein kunnolla. Täällä on semmonen uuden auton haju. Nähdäänkö me tonne alustan. Niin, tää vanne. Tää vannekin on uusi. No nythän tää on ihan likainen. Ihan likainen, mutta tää on uusi vanne. Uusi rengas. Sitä en tiedä, vaihtako ne vaan tän renkaan. Näkyykö tässä jossain leimo, milloin tää on tehty? Vittu kun kylmä tuulikin. Missä se saat mä leimaan? Missä se leima on? No en mä jaksanut etsiä, mut kuitenkin tää on uusi rengas. Täällä on ihan kaikki uudet. Iskari on uusi. Kaikki nämä ohjausvarret on uudet. Alatukivarsi, kattokaa tuolla oikein kiiltää kaikki. Täällä on ihan kaikki uutta. Vähän on päässyt likaantumaan. Mitähän jarrut? En osaa sanoa. Tää puoli on sitten vanha. Koska eihän täällä ei tarvinnut mitään. Joo. Et joo, sellaista. En tiedä onkohan ne tämänkin vaihtanut. Tuo näkyy jotain väriä. Pitää aran katsoa noi leimaukset. Vaihtuiko ne molemmat puolelle uudet. No ihan sama. Mulle sinänsä ihan sama. Kurka taas konepelli alle. Perkele, kun on kylmä. No tääkään nyt mitään sanoo, kun tänne on lunta tuiskuttanut tässä, mut tää kaikki on uutta, tää osa. No, täällä on, tää on uusi. No kaikki oikeastaan täällä on ihan uutta. No eihän tätä nyt enää näytä, että tää olisi uusi. Sitten se on mun mielestä toi kolarirunko. En tiedä miten se menee täällä, mutta sekin on vaihdettu uuteen. Koska se otti osumaa. Mut joo, hyvin ne on tehnyt tän. No täällä puolella ei oo mitään uutta. Täältähän näkee. Täällä on ihan likainen tää. Täällä ei oo kuin muutama tippa tullut tohon valunut jostain.
Et joo. Semmonen. Tuli kuntoon. Aika hyvä. Mun mielestä tää kuskin ovikin, niin tää menee paljon paremmin kiinni kuin aikaisemmin. Siinä on semmonen kassakauppimainen ääni. Joo, ei kai siinä. On tää helvetti kylmä, pitää mennä sisälle. Pitää mennä sisälle. Ja kun niin, näytetään vielä toi vanne. Vanha vanne on täällä. Täällä on tää, mikä se aiemmin oli. Tää on vähän osumaa ottanut. Tuolta ottanut osumaa, kattokaa. Ton verran. Tää oli vissiin halkikin jostain kohtaa. Mut joo, sieltä tuli uusi vanne. Se tuli veholta se uusi vanne, koska noin Mersun vanteet. Joo, ei nyt ollut mikään paras päivä tänään kuvata tuota autoa, kun tämmönen helvetin kylmä ja luminen, mut ei kai siinä. Saatiin auto takaisin ja nyt turvallisia kilometrejä eteenpäin. Metsä on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.